toisen asteen yhtälön sovelluksia. Liisa-Petterin bisnekset sujuivat hyvin ja kuntokin oli vallan mainio. Voisi sanoa, että oli hänen elämänsä onnellisin päivä. Torikojuaan, uhanalaisia eläimiä ruokapöytään miettiessään, hän tuli seuraavanlaiseen tulokseen. Yhdellä mainoksella Peräsanomissa sai hän yhden asiakkaan lisää, mutta mainoksen hinta syö myyntiä siten, että lihan kilohinnasta saa 2 euroa vähemmän voittoa. Ilman mainostamista päivässä käy 86 asiakasta ja lihasta jää keskimäärin 54 euroa per kilogramma voittoa. Asiakkaat ostavat keskimäärin 1 kilon lihaa. Kuinka monella mainoksella hänen voittonsa päivässä olisi 3720 euroa? Lähdetään keräämään tietoa. Merkitään ensin mainosten määrää. Mainokset kirjaimella X. Asiakkaita ilman mainoksia käy 86 kappaletta. Asiakkaat. 86 kappaletta. Jos mainoksia on X kappaletta, niin asiakkaita tulee X kappaletta lisää. Eli mainostamisen jälkeen asiakkaita on 86 plus X. Voittoa jää ilman mainostamista 54 euroa per kilogramma. Voitto 54 euroa. Ja jokaista mainoksesta voitosta lähtee 2 euroa pois. Eli mainostamisen jälkeen voittoa tulee 54 miinus 2 kertaa mainosten määrä, eli 2x. Voitto päivässä pitäisi olla 3720 euroa. Miten se saadaan laskettua? On, kun kerrotaan asiakkaiden määrä voitolla. Jokainen asiakas osti keskimäärin 1 kilon lihaa. Tästä saadaan 86 plus x kertaa 54 miinus 2x. Tämän tulisi olla 3720. Avataan sulut ja saadaan miinus 2x toiseen, miinus 118x plus 924 on yhtä suuri kuin 0. Toisen asteen yhtälö, jonka ratkaisut ovat x on miinus 66, tai x on 7. Ratkaisuna joko toisen asteen yhtälön kaava tai laskin. Näistä kelpaa vastauksena vain x on 7. Liisa-Petterin tulisi siis pistää 7 mainosta, minkä jälkeen asiakkaita olisi 93 kappaletta ja voitto olisi 40 euroa. Ja päivässä tulisi 93 kertaa 40 euroa voittoa on 3720 euroa.